Heippa ja tervetuloa taas pitkästä aikaa videon pariin. Täällä on itse asiassa, että tänään me pelataan murhamysteeriä taas vaihteeksi. Viime video tuli joulukuussa, itse asiassa jouluaattona. Meistä tuli heti ekana murhaaja, hyvä. Kukaan ei aavista, että murhaaja on tämmönen karateka, jonka nimi on Kulta Iivo. Koska olympialaiset ja Suomelle kulta ja niin edelleen. Mutta siis joo, viime video tuli joulukuussa, joten nyt piti alkaa kuvaamaan taas. Mä en oikein keksinyt mitä muuta kuvata. Mä oon vähän sellaisessa pisteessä, että mä en tiedä mitä kuvata, koska Subnauticastakin on nyt taas niin kauan aikaa. Mä en tiedä. Kyllä mä tavallaan haluaisin jatkaa sitä sarjaa, mutta sit taas mä en tiedä. Tuntuu, että kaikki on vähän sekaisin nyt ja mä en tiedä mitä mä tekisin mun kanavalla. Laittakaa ihmeessä kommentteja, mitä te haluatte, että mä teen ja niin edelleen. Jos teillä on ideoita, mitä sarjoja mä jatkan ja niin edelleen. Mutta tavallaan tekisi mieli tässä semmonen pieni restartti ja aloittaa tavallaan tyhjältä pöydältä ja tavallaan katkaista kaikki mun nykyiset sarjat ja aloittaa tavallaan uudet sarjat. Mut mä tiedän, mä viime videossa just sanoin, au, se oli meidän detektive, joka olikin sniperi. Missä vaiheessa sä näit, että mä tein murhia? No, ei se mitään. Mut joo, kun mä aloitin ton, wow, random map. Aloitin ton Vanilla Survivalin just muutama video sitten, ja siinä mä sanoin, että nyt mä en enää ikinä aloita uutta survivalia ja niin edelleen. Mut siinä, mun puolustukseksi sentään, mä luulin, että se päivitys, joka tuli, niin tuli jo kaikki ne mapin uudet korkeudet ja mapin uudet syvyydet Minecraftiin. Mutta se ei ollutkaan vielä se päivitys, mitä mä kuvittelin, että se on, ja mä oon taas murhaaja. Toivottavasti kukaan ei nyt käytä noita esteitä. Tää on vaikea mappi voittaa, koska tää on tällainen, että kaikki näkee heti, kun mä teen murhia. Tässä on vaikea päästä silleen salaisesti karkuun. Tässä on detektiivi. Ehkä me vaan aletaan hakkaa porukkaa detektiivin luona. Jätään tonne miakko, jos sieltä joku kävelee. Osuttiin sillä itse asiassa. Otetaan sut kiinni, kun sä menet tonne. Sinne niin tommonen pieni snipedi papedi boom. Ja niin edelleen. Kakkoskanavalla mä oon aloittanut pelaamaan Pokemon Arceusta. Hyvä piio. Mitä? Melkein toimi. Tavallaan sinne on helpompi silleen kuvata, koska tietää, että okei, tää on tässä sarja, mennään vaan eteenpäin. Mut Minecraftia ja Subnautica on just vähän silleen vaikea. Subnauticassakin mä oon siinä kohdassa, että mä en tiedä mitä mä teen, mä vaan uin siellä tyyliä, etin jotain esineitä ja niin edelleen. Se on vähän outo tässä vaiheessa, jos se olisi tavallaan kunnon määränpäätä. Ja siitäkin on nyt niin pitkä aika, niin siinä on vaikea silleen hypätä takaisin. Sitten tulevaisuudessa mä tuun tekemään niin, että kun mä aloitan uuden sarjan, mä kuvaan vaikka joku 3, 4, 5 videota alkuun. Ja sitten vasta alan uppaamaan niitä, että mä tiedän vähän pidemmälle, jos mä tykkään sarjasta vai en, koska mä oon nykyään tehnyt vähän silleen, että mä kuvaan yhden jakson, laitan sen YouTubeen. Ja sitten pari jaksoa myöhemmin mulle tulee vähän semmonen, ei nyt kyllästyminen, mutta jotenkin mulla vaan katoo semmonen momentumi. Vähän vaikea selittää. Tää nyt on vähän tämmönen ihme outo video, kun mä vaan selittelen siitä, kuinka vaikeeta mulla on, mutta okei. No niin, juoksu nopeus. Ei, se oli niin lähellä. Ja sekin missas. Oi, se ei missannutkaan. Noniin. Ja toi jousipyssy vissiin latautuu nopeammin kuin mun miakka. Mun pitää vaan saada se jonnekin ansaa, mistä se ei pääse enää eteenpäin. Itseasiassa menikö se karkuun täältä? Mä luulen, että tää oli jo umpikuja, mutta näkään se pääsi täältä vaan juoksemaan menemään. Oh no. Nyt se voi olla missä vaan. Meillä on 2 minuuttia aikaa jahata tätä yhtä tyyppiä. Siellä se meni. Okei. Oh, jes, me voitettiin. Hyvä. Pikkukananen. Ei, kannat katos. Lammas, sä oot meidän paras kaveri. Tää on kuitenkin mun ykköskanava ja mä haluaisin tavallaan tehdä tänne kontenttia, mutta tällä hetkellä se kakkoskanava, sinne mä jaksan kuvata enemmän videoita. Mun pitäisi keksiä tänne ykköskanavalle joku uusi hyvä sarja. Mä en tiedä mikä se voisi olla, joku hardcore Minecraft ehkä. Tai sitten vaan aloittaa Minecraft Vanilla uusiksi, mutta sitten mä en kuvaisi mitään muuta, en kuvaisi mitään Subnauticaa tai mitään, vaan mä keskittyisin vaan ja ainoastaan siihen yhteen sarjaan. Tai sitten just, ai niin mä oon detektiivi, mä luulen, että mä oon murhaaja. Oh god. Onneksi jousipyssillä ei voi hakata ihmisiä kumoon, mä oisin maailman huonoin detektiivi. Ai voi, älä tapa.
Miksi se näytti siltä, kun vanha TV-ruutu olisi mennyt rikki ja tulee ne ihme värimaailmat? Tikkurilan värikartta ilmestyy siihen ruudulle. Mitä täällä nyt tapahtuu? Joku kuoli äsken jossain. Sä et vissiin tappanut. Kuka tappoi? Mikä? Kenet? No taas tää mappi, kun vähän nykii, kun kääntyy yle. Aina sama. Se on kai aina sama tosiaan. Me ollaan murhamysteeriä pelattu vaikka kuinka monta vuotta varmaan jo. Teki ehkä mieli keksi tavallaan tai uutta. Mutta tää on kyllä siitä outo sarja, että mä en oo kyllä kyllästynyt tähän vielä, vaan mä tykkään kuvata tätä ja just kun mulle toi tämmönen tauko ja mä en tiedä mitä kuvata, niin mulle tulee vaan, älä tapa, ai niin mulla joku se pyssy, ei, en mä ois kerännyt sitä whippaamaan esillekään ja ampumaan, mutta joo. Aina kun tulee pieni tauko, niin sitten mulle tulee semmonen, että nyt pitää kuvata jotain, niin ensimmäinen reaktio on aina kuvata murhamysteeriä, koska tää on simppeli vaan hypätä tänne ja laittaa kuvaukset päälle. Mut joo, toivottavasti teidän uusi vuosi on alkanut hyvin, koska nyt tosiaan viime video tuli vasta joulukuussa, eli me ei ole tänä vuonna nähtykään tällä kanavalla, joten toivottavasti teillä menee hyvin. Mulla oli vähän huono alkuvuosi. Tosiaan, eka kertaa olin ainakin omassa ihmismuistissa. Mä oon joskus pienenä ollut hautajaisissa, mut nyt mä olin aikuisiällä hautajaisissa. Vaari valitettavasti oli nyt sen verran vanha, että se joutui nyt jatkamaan matkaa. Mut joo. Se oli aika stressaavaa aikaa, mut joo. Ai, ei perhon. Älä jää alle. Mä nyt tiedän, miten tosta jatkaa. Älä please. Älä please jahtaa mua. Ei, Steve. Kuka kävi Steveen käsiksi? Mysteeri Mikitin, oliks se sinä? Se mysteeri selvisi nopeesti. No niin, se on me taas, mutta mulla ei oo murha-asetta. Vai ilmestyykö se vasta kohta? Ja se ilmestyy. Okei. Sieltä se tuli. You get your sword. Mulle tuli hetkiksi silleen ihmeellinen olo, että voidaanko me tehdä mitään? Hakkaatko kartalla kaikki muut? Mitäs sulle kuuluu? Mä olen kulta Iiva. Voitin kultaa Suomen kansalle. Sen tonne ylös pääs. Mä nyt koitan esittää täällä tällaista pelokasta jamperia, kun tulee tänne piiloon. Hei! Hyvä piilo sulla. Nyt meitä ei murhaaja saa. Sori kaveri. Aha! Täkkiä karku, ettei kukaan tiedä. Pusikkoon piiloon, noni. Nyt on mennyt tarpeeksi aikaa, kukaan ei voi yhdistää mua noihin murhiin. Kierretään täältä, otetaan sut matkalta mukaan. No niin, mennään tänne hakemaan noita pullo. Ei täällä olekaan kauppaa. Noita pulloista puheen ollen, mä tosiaan haluun vetää Harry Potter ja viisasten kiven läpi. Mä laittasin emulaattori mun koneelle. Ja mä voin pelata Pleikkari ykkösen pelejä ja siinä oli niin legendaariset Suomi-duppaukset. Että se olisi semmonen mahtava peli varmaan mennä nopeasti läpi, mutta se tulee sitten kakkoskanavalle. Mä en tiedä, pitäisikö mä alkaa kuvaa jotain tommosia sarjoja ihan ykköskanavallekin vai onks tää nyt kokonaan vaan Minecraft-kanava? Mä tosiaan nyt tarviin kommentteihin vähän jeesiä, koska mä en tiedä mitä tehdä. Tuntuu, että mä oon semmosessa ihan ihme umpikujassa tällä hetkellä. Mitä? Mä ajattelin, että kai se nyt ampuu ees jousen tota vastaan. Oliks täällä piilossa joku? Mä näin sut. Enpäs nähnykään, se oli ihme juttu. Hei, chesti! Onks siellä mitään? Ai, se olikin feikki chesti, voi. Mulla on potioni pullo. Tuodaan se. Ja me ollaan sokee. Tämähän on hyvä. Aivan mahtavaa. Täällä on myös kuoppia, minne voi pudota. Siinä on yksi. Aha! Jätti karkuun sit edes heti, että mikä on homman nimi. Mut se ei varmaan osaa odottaa, että mä tuun täältä ylhäältä. Jep, yksi jäljellä. Se voi olla jossain piilossa. Meinasin hypätä just mapista alas. Onks se? Ei, tuolla. Täällä. Hetkon, ei kannattanut ampua ohi. Nyt teit kyllä ison virheen. Aha. Arvasin, että se koittaa kääntyä, joten mä koitin vaan heittää mahdollisimman suoraan linjaa ton porkkana ja sit ite väistää tälleen sivuttain. Se oli aika hyvä. Klassinen DJ Slerke movie. Jos te tiedätte myös muita minipelejä, mitä vois pelata, niin voisin myös yrittää. Mä en tiedä, Bed Wars on ehkä vähän semmonen, että sitä mä en välttämättä. Tää ei oo silleen PvP-moodi, tässä ei tarvi miakalla hakata toisiaan vastaan, vaan tässä ollaan vaan silleen sneaky ja niin edelleen. Mä tykkään ehkä enemmän tän tyylisistä.
tämmönen PvP-juttu on vähän... Vähän mitä on Buzz Lightyear. Hello. Sä olit legenda silloin lapsena. Mä olin aika iso Buzz-fani. Ja yllätys yllätys, Toy Story ei ollut se mun lempileffa, vaan se oli se joku ihme Buzz Lightyearin oma leffa, missä se meni sinne jollekin avaruuteen ja Surgoni... Mikä oli? Surgoni taita... Ai, mitä? What? Bro! En oo enää Bassin fani. Oliks toi... Se ei tiennyt, että mä oon murha, ja sitä vaan... Silmä palo käämi, kun mä seurasin sitä ja ihailin sen skiniä. Ei voi edes käynyt mielessä, että mä tekisin pahaa sille. Mä vaan halusin seurata sitä, koska se oli Bass. Itse kääntyi ja ampui mua päähän. Oh. Tää nyt oli iso plot twisti tämä. Mr. Surgon on Ratchet & Clankissä se yksi ihme robotti. Nyt mä olin miettinyt, kuka... Onko se myös Buzz Lightyearin se... Paha jäbä, Surgon tai joku tommonen. Pakko olla. Zetalla se varmaan ainakin alko. No niin, mut pelaa taas kerran murhaaja. Kulta Iivosen kultaporkkanalla. Ei itse, en mä tiedä uskollaks mä tehdä thumbnailia silleen, että mä otan oikein Iivo Niskasen kuva. Sit tulis kyllä aikamoinen clickbait, en mä viittii. Mutta toisaalta se olisi hauska koittaa silleen photoshopata. Laittaa Iivo Niskanen siihen. Yks koittaa parkkoa täällä pako. Ai niin, nää hypyt on tehty superhelpoiksi nykyään. Mä ajattelin, että mä saisin sen kiinni. Karate Man joku laitto. Karate Man. Karate Man. Heittää kultaporkkanan päin. Seinää. I die 228 times. Okei. Kämpitään. Tää tämmönen... Pikku kämppi tähän näin. Nyt leiri pystyy ja... Tutkitaan vaikka karttaa. Kivan näköinen tässä näin. Mä haluan, että ihmiset silleen tuntee olla turvalliseksi ja... Hihihi. Sitten mä sniikkaan täältä näin ja tuun täältä kierrän. Alhaalta ylös. Täällä ei ole ketään. Missä kaikki on? Yleensä kaikki hengailee täällä ylhäällä. Nyt kaikki on sitten vissiin tehnyt pesän tänne alas. Eli tästä näin, kunhan ei hypätä tonne alas, niin kaikki on hyvin. Okei. Tää on tässä salareitti. Joku hakkaa porsasta jossain. Mitä? Oliks tää... Jossain... No, ei sinä. Hello. Tässähän se on. Kuka hakkaa possuja ja missä? Okei. Täällä on ainakin näitä hevosia. Yksi povisotti kyllä, kiitos. Okei, tuolla kulmus. Siellä hakataan. Varmaan se oli hevonen, se kuulosti ihan porsalta. Stop! Just kerkes tuhoamaan kaikki. Kuka sinä olet? Niin, how can you not find me? No varmaan, koska mä tapan täällä muita porukoita. Tää ihmettelee, miksi sinä et löydä minua? Kyllä mä sut... Ai, siellä sä oot. Luuletko, että mä en löydä sua vai? Hahaha. Ai miten most obvious, mutta se kirjoitti samaan aikaan, että minä olin helpossa paikassa. Kai se oli toi epetti. Joo, se oli just. Oh. Näin, että se viritteli jousipys. Ai. Come to main room. Se koittaa saada se ime vivun ja napata mut sillä, mut mulla onneksi kulta jousipys. Oh, no, mulla jousipyssykin. Aha. No niin, helppo voitto. Se oikeesti kirjoitti, että miten nyt löydän minua? Mä olen niin helpossa paikassa. Lälläs läin samaan aikaan mä ampuin sen alas. Ei itse. Se oli vielä joku kultaränkkinen. Mikä se edes oli? Pääsipä MVP++ ja kirjoittaa chattiin tollasia. On sillä kans hauskaa. Vai mitä pallokala? High five. Tysh. Mut joo, hyvä mestui detektiivi, tää vois olla viimeinen kierros. Mä just lähinnä kuvasin tän videon sen takia, että mä saisin mun mikin tähän esille ja näytöt oikein asetettua ja pääsisin kuvauksen rytmiin ja voin tästä sitten alkaa kuvaamaan jotain muuta. Joten kiitti murhamysteeri siitä, että oot olemassa. Oot hyvä tämmönen kuvaussession aloittaja. Ai niin, mä oon taas detektiivi. Okei, nyt mä oon tällä kertaa hyvä detektiivi. Viimeksi mä olin huono detektiivi. Nyt mä oon tosissani. Koitan pelastaa kaikki. Sulla on potionia ja se jahtaa tyyppiä. Se on kovin ystävällistä.
Okei, niin se oli hyvä potio, niin ehkä te olette mukavia. Se antoi meille Claritya. Onko se nimeä? Night Vision, okei. Potioni. Ai, mä muutuin sokeeksi taas. Detektive. Onneksi toi ei osunut kenkään. Oh god. Kestikö se 30 sekuntia? Ei luoja. Nyt on paha. Ei näe mitään. Otetaan nyt. Okei, heikona. Heippa, heippa. Apua. No niin, vihdoinkin. Steve! Oot sinä vai mitä? Panda? Oh. Jompikumpi noista. Osta Gordon Ramsay ton painaa. What the? Please. Näytä sun paita. Oliko se Gordon Ramsay? Ei, stop. Ei, come on, mä olisin nähdä sen. Okei, no itseasiassa nyt mä näen. Siinä meni mun detektivekierros. On se. Oi. Mahtava skini. Katsotaan voittaaks tää nyt tää meidän murha. Tää on kuitenkin viimeinen kierros, se on kiva kattoo. Siinä meidän murha menee. Ja hävis. Tää näkee meidän detektive. Ei, kun minä olin detektive. Mitä? Okei. Ehkä ihan hyvä vaan, että lopetetaan video tähän. Mulla menee aivot solmuun. Semmoinen nuudelispaketti sieltä sitten. Että joo, toivotaan, että Suomi saa lisää olympiamitaleja. Jääkiekko nyt ehkä se lähinnä se kaikista jännittävin mun mielestä. Vähän harmittaa, koska nyt kuitenkin koronan takia sinne jääkiekkoon ei tullut ne ihan parhaista parhaat, koska Suomi on saanut sellaisen legendaarisen jumalatiimin sinne. Ja nyt jos me saadaan voitto tällaisella tiimillä muita huonompia maita vastaan. Esimerkiksi USAlla ei ole todellakaan niiden parhaat ja Kanadalla ei ole niiden parhaat. Ja olympialaisten pitäisi olla just semmoinen, että parhaista parhaimmat vastakkain. Nyt jos meille tulee se historian ensimmäinen olympiavoitto, niin se on vähän silleen, jei me voitettiin, mutta tämä ei ollut ihan legit voitto, mutta kyllä me otetaan tämä voitto kai, mutta sitten kun katsotaan historian kirjoja vuosien päästä, niin muistellaan, että joo, me voitettiin kultaa silloin ja silloin, mutta niin joo, oli korona ja ei ollut ykköspelaajat kaikilla ja niin edelleen. Mut joo, pidemmittä puheitta. Mennään ensi kerralla. Jättäkää myös tykkäys, jos pidätte tästä videosta. Jättäkää please kommentteja. Kertokaa mulle, mitä mä teen. Mitä mä teen mun kanavallani. Mennään ensi kerralla. Sieltä kuitenkin. Moikka, moi ja näkemiin.